Tervetuloa mukaan ja meillä on tänään ajankohtainen aihe. Arvaatte ehkä, mistä puhutaan. Aihe on yhteiskunta ja mikä päivä on? Kuntavaalit. Kuntavaalit. Eli nyt me keskustellaan vähän niistä asioista, josta poliitikot myös puhuu ja joista voi olla, että sulla on mielipide, että sä voit valita sen oikean ehdokkaan. Niin, tässä on nyt lista sanoja. Eli tosiaan teema on kuntavaalit, niin onko nämä sanat tutun näköisiä? Haluatko kysyä jostakin sanasta? Äänestyskoppi, onko se sama kuin laatikko? Joo. Se pieni laatikko, jossa sinä äänestät. Äänestyskoppi. Kyllä. Mikä ero äänestyskoppi ja vaaliurna? Vaaliurna on se sellainen pieni boksi, kun sulla on se äänestyspaperi, niin sä laitat siihen vaaliurnaan sen paperin. Mutta sitten se koppi on se, mihin sä itse menet, että sä olet piilossa siellä sisällä. Voi olla, että mikä on velvollisuus? Joo, se on kun on joku asia, esimerkiksi tämä äänestys, niin sulla on oikeus äänestää, äänestysoikeus. Mutta sitten kun sun on pakko tehdä jotakin, esimerkiksi no vaikka isä ja äiti, heillä on velvollisuus huolehtia heidän lapsista tai sitten on joku asia, mitä sun on niin kuin pakko tehdä, niin se on velvollisuus. Tuleeko mieleen joku velvollisuus, mikä sulla on? No esimerkiksi lapsella on velvollisuus mennä kouluun. Joo, lapsella on oppivelvollisuus. Ja vanhemmilla on velvollisuus hoitaa lapsista. Kyllä. Joo. Tulisiko vielä jotain mieleen, mikä on pakko? Ehkä on pakko maksaa veroja. Sä olet verovelvollinen. Se on velvollisuus, vero. Ja sitten tämä äänestys, niin on toinen sana on se velvollisuus ja sitten toinen sana on se oikeus. Eli sä saat äänestää. Oikeus ja sitten velvollisuus. Sun on pakko tehdä jotakin. Oikeus saa tehdä, velvollisuus sun on pakko tehdä jotakin. Hyvä. Nämä on sellaisia sanoja, joita varmaan tarvit tuolla, kun puhutaan tänään, ja voidaan palata myös näihin sanoihin vähän myöhemmin, jos tarvii. Mutta mulla on tässä nyt muutama kysymys. Tosiaan sunnuntaina 13. päivä on kuntavaalipäivä, ja nyt jo aikaisemmin on ollut mahdollisuus äänestää. Mikä se on, jos sä äänestät aikaisemmin? Ennakkoäänestys. No minä voisin sanoa. Sorry. Äänestys, että minä äänestän vain Venäjällä, koska Suomessa minulla ei ole vielä kansalaisuus ja luulen, että minä en tiedä, että voi äänestää kuntavaalista. Joo. Ja nyt minä ajattelin, mutta sunnuntaina me voimme mennä kuntavaalit ja äänestää. Kyllä. Kyllä. Oletko sä asunut 2 vuotta Tampereella? Joo.
Kyllä, sitten sulla on oikeus äänestää, eli tämä kuntavaali on siinä hyvä, että ei tarvi olla kansalaisuutta ja voi siis jo ennen, kun on kansalaisuutta, eli tuossa on noita kriteerejä, eli yksi näistä, sun täytyy olla 18 vuotta ja sitten sä voit olla Suomen kansalainen, mutta ei tarvitse olla, koska toi kriteeri 3, kotikunta, kotikaupunki 2 vuotta Suomessa, niin se riittää, saa äänestää. Ja sitten voi olla joku muu, jonkun muun maan kansalainen myöskin. Mennään vielä vähän tuonne taaksepäin. No tuossa oli jo äskeisellä slaidilla, että 4 vuoden välein voi äänestää, mutta mistä sä tiedät, missä sä äänestät? Ootko käynyt jo äänestämässä? No meillä tuli kotiin erilaisia mainos ja siellä on kirjoittaa, missä on paikka ja mihin voi tulla ja kuka Joo. voi mennä äänestämään ja se on, me tiedämme. Joo, onko sun kodin lähellä? Joo. Joo, kyllä. Ja sä sanoit, että aikaisemmin et ole ollut äänestämässä. Ymmärsikö mä oikein? On ensimmäinen kerta, kun menet. Joo. Suomessa ensimmäinen. Joo, Suomessa. Niin, joo. Jännittääkö sinua? No, en tiedä. Vähän. Joo. Vähän. Joo. Jännitä vähän, koska se on vieras asia. Kyllä. Kyllä, se on aina ensimmäisellä kerralla. Uusi asia vai? Joo. Joo. Mitä sä tarvit Valentina mukaan, kun sä meet nyt sunnuntaina äänestämään? Tarvitsetko sä passia tai? Passi ei tarvitse. Henkilökortti. Joo. Tarvitse. Joo, joku kuva. Se riitä. Niin, missä on kuva? Anteeksi. Joo. En tiedä, onko se sopii, jos tulee ajokortteja. En tiedä, sopiko ajokortteja. Joo, äänestyksessä riittää. No, joku sellainen kortti riittää. Eli ei ole pakko olla passi, se voi olla ajokortti tai sitten kuvallinen henkilökortti. Riittää kyllä. Hyvä, joo. No entäs Iina, mistä sä tiedät, että ketä voisi äänestää? Nyt mä tiedän, koska mä sain kirjan, jossa on ilmoitus mun äänioikeudestani. Joo. Ja... Oliko se kirje tämän näköinen, mikä tässä nyt näkyy? Kyllä. Joo. Kyllä. Ja myös kirjassa oli lista, jos on kaikki paikat. Joo. kaikki paikat, johon mä voin... Mikä? Joissa. Joissa mä voisin äänestää. Kyllä. Joo. Ja siellä on lista, kaikki tiedot, mitä tarvii. Mulle ei tule paperia kotiin. Mistä tämä löytyy, jos et ole tilannut paperia kotiin? Tai jos sä olet yhdessä paikassa, sä olet laittanut siellä informaation, että sä et halua paperipostia. Ehkä netistä. Joo, missä netissä? Hyvä kysymys, en tiedä. Suomi.fi. Sinne tulee PDF sisälle ja sinne tulee viesti myös, että tervetuloa äänestämään ja tämä sama paperi
on siellä sisällä. Jos et halua paperipostia, niin voi käydä siellä vaihtamassa. Mutta tässä näkyy, että se tieto tuli Digi- ja väestötietovirastosta, ja tässä näkyy se paikka ja kellon aika. Kello 9 alkaa aamulla ja 8 loppuu illalla. Ja sitten vielä lisää tietoa voi katsoa tuosta www.vaalit.fi. Se on ihan hyvä paperi katsoa, ja ehkä otat sen mukaan, kun menet äänestämään. No, kysymys siitä, että ketä sä äänestät, niin miten löydät sopivan ihmisen, ketä sä äänestät? Mitkä kriteerit teillä on? Kysymys mun kriteeristä. Paikka, joo. Sanokaa molemmat. Jos Iina kerrot ensin, niin Valentina miettii sillä aikaa. Mun kriteerit. No, mä valitsen ihmisen, jonka tuttu mulle. Mm-hmm, ja hän liittyy puolueen, josta minulla on hyvä mieltä. Joo. Hyvä, voisi olla niin kuin hyvä tuntemus tai hyvä kokemus ehkä, tai se tuntuu mun mielestä hyvältä. Hyvä kokemus. Mä laitan tähän nyt. Se voisi olla ehkä kokemus tai onko sana tuntuma? No, tuntuma on semmoinen ehkä niin kuin, se ei ole ihan tunne, mutta se on sellainen, että mulla on hyvä informaatio tästä puolueesta. No joo, ja ihmisistä, mutta haluaisin sanoa, että tämä ihminen ei ole tuttu mulle henkilökohtaisesti, mutta mä tiedän kaikki hänen työstänsä. Joo, sä voit ehkä sanoa, toi tietää tai tuntea, sä voit tässä käyttää ihan kumpaa tahansa. Et mä tunnen hyvin hänen työnsä tai mitä hän on tehnyt työssä. Niin, joo. Eli sulla on riittävästi faktoja siitä, että sä uskallat häntä äänestää. Joo. No entäs Valentina, mitä sä ajattelet? Mitkä kriteerit sulla on? No, hyvä, jos sinä tiedän ihmistä, hyvä, jos sinä tiedät ehdokas. Esimerkiksi minä tiedän nainen, hän oli mun kanssa kerhossa ja puhui paljon elämästä. Joo. Ja mun mieli sama kuin hänellä. Ja nyt hän on ehdokas. Minä voi äänestää häntä vai hänen vai mitä voi sanoa? Joo, häntä. Mä voin äänestää häntä. Äänestää plus ketä. Aha. Joo. No, häntä. Joo. Se on sopi minulle. Joo. Ja sä voit Valentina sanoa, että teillä on vähän samanlaiset arvot. Arvot. Onko sana arvo tuttu? Eli sä arvostat vähän samoja asioita. Kyllä. Tiedän. Joo. Mulle on myös tosi tärkeää se, kun mä katson ja valitsen sitä ehdokasta, että hänellä on noin samanlaiset arvot kuin mulla, niin sitten mun on helppo äänestää sellaista persoonaa. Mä luotan siihen, että hän tekee hyviä asioita, vaikka ei 100% tunne ajatuksia. Mm-hmm. Joo, tosi hyvä. Ja mä kirjoitin tähän, taikka laitoin tähän tällaisen kuin vaalikone.
Eli jos sulla on aikaa, tämä ei ole ihan helppo, mutta esimerkiksi Ylen vaalikone, jos googlaat Ylen vaalikone tai tuossa on tuo osoite vaalikone.yle.fi, niin sä voit sinne kirjoittaa kaupunki, missä sä asut, ja sitten siellä on vastaa vaalikoneeseen, niin sä voit itse vastata kysymyksiin, ja sitten toi kone generoi sulle sopivia ehdokkaita, mutta se on aina parempi, jos sä henkilökohtaisesti tiedät jonkun, taikka olet seurannut jotain henkilöä, niin mulla on ihan sama, mä tiedän jo, ketä mä äänestän, ei tarvitse tehdä vaalikonetta. Joo, no nyt kun, niin Iina, oot sä käynyt jo äänestämässä vai menetkö sä sunnuntaina? Menen sunnuntaina. Okei, joo. Oletko käynyt aikaisemmin? Suomessa ei. Okei, joo. Joo. No sitten ihan hyvä, niin käydään se prosessi läpi. Eli siinä, niin kuin tuossa Valentina jo aikaisemmin sanoi, niin henkilökortti, passi, ajokortti, joku kortti mukaan. Ja mä ainakin itse mietin ja katson sen numeron jo etukäteen, että ei tarvitse siellä sitten stressata, että muistanko mä sitä. Mutta se prosessi menee, katsotaan onko mulla täällä, mä en ehkä ottanut kuvaa tähän tuossa kohta, pieni hetki mä jaan teille, täällä Selkokeskuksen sivulla oli aika hyvä kuva tuosta, katsotaan. Olikohan tuossa? No ei tämä nyt ehkä hyvä kuva ole, mutta mä jaan teille tämän, niin näette. Tässä on siitä, näkyykö tuollainen vähän lilanvärinen kuva, niin eli pistetäänpä vähän isompi vielä, niin näette. Kyllä. Eli sä kävelet siitä ovesta sisään ja sitten siellä on vaalivirkailija, hän katsoo sinun passin tai henkilökortin tai ajokortin ja sitten hän näyttää, että tuolla on se äänestyskoppi. Sä menet sinne äänestyskoppiin yksin normaalisti, mutta Suomessa on mahdollista ottaa avustaja mukaan. On ihan hyvä tietää ja myös siellä vaalipaikalla voi olla tai siellä on henkilö, joka voi tulla auttamaan. Sitten sä menet täältä vaalikopista, sä täytät sen sun paperin siellä yksin, kirjoitat sen numeron sinne ja sä kävelet toisen vaalivirkailijan luo. Ja mitä tässä näkyykö tämä, mitä tässä tapahtuu, toi numero 3? Pieni laatikko, jonka nimi on vaaliurna. Joo. Vaaliurna. Ja virkailija laittaa leimaa. Kyllä. Eli sä menet sinne ja hän ei katso sun numeroa, vaan hän vaan laittaa sen leiman päälle ja sitten sä laitat lapun sinne uurnaan. Ja tässä kaikki. Onko ihan sama systeemi Venäjällä? Joo. Ei ole muuta byrokratiaa siellä. Leima ei ole. Jos sinä otan paperi, sitten menee uurnaan, merkitään. Mikä sinä haluat äänestää. Ja okei. Sitten ei ole leimata. Tämä on eri tähän. No joo. Paljon. Mä luulen, että aika monet ihmiset ovat käyneet ennakkoäänestämässä jo. Mutta jos teet esimerkiksi Ylen vaalitestin vaalikoneen, niin siellä on kaikille poliitikoille on kysymyksiä. Ilmasto, ympäristö, terveys, raha. Vapaa-aika, työllisyys, maahanmuutto, koulutus, perhe, liikenne, asuminen ja rakentaminen, sitten kaupungin hallinto. Niin tässä on nyt kaikki teemat. Nyt me voitaisiin valita näistä ehkä, olisiko 3
teemaa, joista haluaisitte tänään jutella. Mistä, mikä kiinnostaisi Iina sua, mikä kiinnostaisi Valentina sua? No, voi puhua koulutus ja perhe, se on tosi hyvä. Ja raha, se on hyvä, terveys ja ilmasto, ympäristö, vapaa-aika, se on kaikki aihe on tärkeää. Kaikki sopii, joo. Mikäs Iina? Olen samaa mieltä. Okay. Kuin Valentina. No sitten me hypätään tästä heti, mennäänpä tänne, toi on niin pienellä, niin hypätään ensimmäiseen teemaan. Ja tuossa on kaksi kysymystä, kolme kysymystä. Miten ympäristöstä voisi huolehtia paremmin? Ja sitten kysytään, että pitäisikö kasvisruokaa olla koulussa? Ja onko jotain muuta esimerkiksi? Onko ekologiset asiat numero yksi vai onko tärkeämpi esimerkiksi se, että ihmisillä on töitä? Et voiko ilmastokriteereissä olla vähän joustava, jos sitten taas ei ekologiset asiat tuo paljon työpaikkoja? Niin olisiko teillä jotain ajatuksia näistä kysymyksistä? Kumpi vaan voi kommentoida. No, minulla on vaikea sanoa esimerkiksi, pitäisikö olla kasvisruoka kouluissa. Minä en tiedä, mikä ruoka on koulussa valitettavasti, koska minulla ei ole pieni lapsi ja minä en tiedä. Mutta luulen, että se on tosi tärkeää, jos koulussa on kasvisruoka. Se on tosi tärkeä terveyksen. Joo. Siitä on paljon keskustelua ollut, koska jotkut koulut tarjoaa kasvisruokaa vain, ja sitten jotkut tarjoaa sitä vaihtoehtona. Minusta pitää olla vaihtoehtoja, koska lapset tarvitsevat vitamiineja, mineraaleja, myös lihaa ja kalaa ja niin edelleen. Ja jos koulu tarjoaa vain kasvisruokaa, minusta se ei ole hyvä idea. Pelkkä kasvisruoka ei ole hyvä. Pitää olla vaihtoehtoja, variantteja. Jos koululainen haluaa syödä vain kasvisruoka ja hänen vanhemmat sanovat, että se on ok, miksei? Joo, kyllä. Se tärkeätä varmasti on se, että lapset oppivat syömään monipuolisesti. Ja ehkä ihan hyvä, mä luulen, että aika monessa perheessä syödään liharuokaa, niin ehkä se voi olla ihan hyvä, että tarjotaan vaihtoehto vaikka joskus. No, terveys. Uskotko siihen, että esimerkiksi nyt korona-aikana on tärkeämpi se, että on tiukka kontrolli, vai että luotetaan siihen, että ihmiset ovat viisaita? Sitten mä katsoin juuri Ylen vaalitestissä oli myös ilmainen ehkäisy, eli että ei tule lisää vauvoja alle 25-vuotiaille. Ja sitten vanhuksille, että kaupungit, esimerkiksi Lahden kaupunki, Tampereen kaupunki, Helsingin kaupunki, takaa sen, että varmasti vanhukset saavat palvelukotipaikan. Mitä sä ajattelet tällaisista kysymyksistä? No, mä luulen, että korona-aikana täytyy olla kontrolli, mutta nyt nykäisen voi tehdä, se on ei tosi kovaa, koska
sairaus on, ei ole kova ja täytyy, että ravintola toimii pidempi kuin oli. Ja luulen, että museo ja näyttelijä voi olla auki. Mm. Se on elämä, on terveys, jos kuin istu kotona ja ei voi kävellä milloinkaan. Joo, eli on tärkeää, että myös talous ei kuole, että ravintolat säilyvät hengissä, voi sanoa. Kyllä. Joo. Haluatko Iina lisätä jotakin vai oletko samaa tai eri mieltä? No, minusta pitää olla kontrolli, erityisesti kotimaassa. Mutta Suomessa minusta kansa, joka on velvoittava, voisinko sanoa, eli Suomessa ihmiset, jotka seuraavat kaikki sääntöä itse. Siihen on sellainen sana kuin lainkuuliainen. Hmm. Mä kirjoitin tuohon toiseen sanan, joka tarkoittaa vähän samaa, velvollisuuden tuntoinen. Eli helposti, jos on joku laki, niin sitten tap, he noudattavat sitä lakia helposti, niin ne on lainkuuliaisia. Hmm. No, esimerkiksi aikaisemmin Suomessa ei ole tiukka sääntö, että pitää laita maskeja, mutta melkein kaikki suomalaiset käyttivät. Hmm. Joo. Se on ehkä Suomessa on ihmiset tottuneet siihen, että ne säännöt on sellaisia, että ei ole hirveän paljon niitä sääntöjä, mutta että niitä sitten yleensä noudatetaan. Niin, joo, hyvä. No, sitten täällä on raha. Pitäisikö rikkaiden maksaa enemmän kuntaveroa kuin köyhien ihmisten? Ja sitten onko parempi asia, että kaupunki ei käytä rahaa niin paljon, on vähemmän menoja, vai että sitten vähemmän käyttää rahaa, vai sitten, että nostetaan sitä verotusta? Et onko pienet menot vai isot verot parempi? Ja sitten mitkä asiat on sellaisia, mistä sitä rahaa voi säästää ja sitten mistä rahaa saa lisää? Onko tähän? Ei ole helppoja kysymyksiä. Vaikea kysymyksiä ja vaikea sanoa, mitä parempi. Kysymys, mistä voi ottaa rahaa? Se on tosi tärkeä kysymys valtiolle ja ehdokalle ja mikä vielä. Kaikki jokaisella on paljon rahaa ja haluat ottaa pois. Mutta täytyy ymmärtää, että raha tarvit ihmisille, joka on työtön, ei ole työ. Kyllä, kyllä. Jos paljon lapsia, se tarvitsee vielä rahaa. Ja sitten mun mielestä täytyy veroa, jos sinulla on iso palkka, sitten sinun täytyy isompi veroa. Täytyy maksaa enemmän veroa.
jos on isompi palkka. Joo. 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 Joo, ja varmaan joo. löytyy. Sitten joo, joo. Anteeksi. Joo, sano vaan. Sano vaan. Mm-hmm. Se riittää. Okei, joo, joo. Tosi, tosi hyvät argumentit. Entäs haluatko Iina lisätä tähän rahakysymykseen vielä? No, joo. Vaikea kysymys. Ja, no, vaikea sanoa, pitääkö tehdä enemmän veroja, mutta valtio pitää saada rahaa verosta, saakoista, en tiedä mistä, no, koska valtio pitää hoitaa julkisista liikenneestä, terveydenhuoltoa ja niin edelleen, koulusta ja no ehkä rahat tulivat veroista. Mutta joo. Minusta ei saa enemmän nousta verot, koska minusta nyt riittää veron määrä. On tarpeeksi korkea jo. Joo. Ei saa nostaa veroa. Mutta tuossa Valentinan ajatus oli, että jos on isompi palkka, jos on oikein rikas ihminen, niin sitten sitä ehkä sitten sellaisten henkilöiden kuntavero voisi olla vähän isompi. Eli mehän maksetaan valtion veroa ja nyt tässä vaalissa, joka nyt on sunnuntaina, päätetään kunnan asioista ja kunnan veroista. Eli aika monella kaupungilla, kunnalla on vastuu juuri tästä julkisesta liikenteestä, sitten kaupungin terveydenhuollosta, kouluista, ja he suunnittelevat omassa kunnassa budjetin sen mukaan. Ja siksi tosi monet haluaa äänestää juuri kuntavaaleissa, koska se näkyy. Omat lapset käyvät koulua ja me itse käytämme busseja täällä kunnassa, niin se on aika tärkeä vaali siksi. Se on hyvin konkreettinen. No sitten täällä on koulutus ja perhe. Ja tämä on tietysti, jos on lapsia tai lapsen lapsia Suomessa, niin tämä on tosi tärkeä aihe. Ja paljon myös ihmiset keskustelee siitä, että miten sitä koulua voisi kehittää. On paljon asioita, mitä voisi parantaa. Ja sitten tässä on yhdessä myös päiväkoti-ikäiset lapset, eli se perhe-elämä. Niin pitäisikö kaupungin antaa sellaista ekstra rahaa niille perheille, joilla on alle 3-vuotiaita lapsia? Mitäs ajatuksia tästä? Onko ideoita? No, mä tiedän, että perhe, jolla on lapset alle 3 vuotiaita, pitää maksaa paljon rahaa lapsen tarhasta. Joo, päivähoidosta. Päivähoidosta. Ja minusta pitää auttaa heitä, koska kuulin, että se on tosi iso summa. En tiedä itse, koska mulla on koululainen ja kotimaassani päivähoito on ilmainen. Siis vaikea sana. Joo, eli sulla ei ole omaa kokemusta, mutta sä olet kuullut. Ja jos perheessä on 3 lasta, mä tiedän, että perhe sanoi, että tosi vaikea. Joo. Entäs Valentina, onko sulla ajatuksia tästä?
Oletko samaa mieltä vai eri mieltä tai haluatko lisätä jotakin? Joo, mä samaa mieltä. Koulutus ja se on, luulen, että se on tärkeämpi kuin eri aihe. Joo. Täytyy, se on, minä tiedän, että Suomessa ja missä minä asun, siellä on myös kirkko auttaa paljon koulutus ja perheä. Kerhossa on tulivat lapset päiväkodista ja tulivat koulusta päivällä ja illalla. Ja nyt esimerkiksi ryhmä 10 lasta ja he tulivat ruokaa kirkosta ja tekevät ruokaa lapsille ja auttaa perheen. Se on tosi vaikea ja tosi tärkeä asia. Joo. Se on valtio auttaa ja kirkko auttaa. Joo. Kirkot auttavat. No sitten tietysti kyllä. Tärkeä teema on myös työllisyys ja maahanmuutto. Ja on erilaisia kaupunkeja. Mä ajattelen, että Helsinki tai Turku, koska ne on isoja kaupunkeja, ehkä Tampere myös, niin siellä se maahanmuuttopolitiikka on paljon pidemmällä kuin sitten pienemmissä kaupungeissa. Mutta jokainen kaupunki, jokainen kunta joutuu miettimään sitä omaa strategiaa, että miten voi tukea maahanmuuttajien vieraskielisten työllistymistä, miten niitä työpaikkoja voisi saada kaikille. Ja että sitten sellaiset henkilöt, joilla on tosi hyvät taidot, mutta vaan lähettävät 100-200 hakemusta ja kukaan ei reagoi, että miten ne ihmiset ja hyvät työpaikat löytäisi toisensa. Ja sitten onko jotakin sellaisia asioita, mitkä teidän mielestä tukee hyvin sitä kotoutumista, integraatiota? Onko tähän meidän poliitikoille hyviä mielestä? Joo, mä ajattelen, mutta politiikka Suomessa on tukea maahanmuuttajia on tosi hyvä. Esimerkiksi viimeinen kertana katsoin netistä, että he yrittää puhua selkokieli, että kaikki maahanmuuttajia ymmärtää, mitä puhuvat valtiossa. Se on tosi tärkeä. Se on tosi tärkeä asia. Ja ajattelen, mutta jos paljon auttaa ihmisille opiskelee suomen kieli ja ilmainen, paljon ilmaisia ryhmää, missä on oppivat se kieli. Ja se on hyvä tukea, joo. Kyllä, aika moni. Ja mun naapuri on, meidän talo on paljon maahanmuuttajia ja suomalaisia tietysti. Ja minä näen, että äiti lähettää lapset päiväkotiin ja menevät kurssille ja opiskelee. Ja kaikki se on ilmainen, vai ilmaisia, mikä on oikein. Se on tosi hyvä. Se on tukea. Ja vielä me kirkossa antavat leipää ja ruokaa, erilaisia ruokaa, 3 kertaa viikossa. Se on tosi hyvä.
se auttaa ihmisille, joilla ei riitä rahaa. Se on tukea hyvää. Okei, joo. Eli joo. Siellä on ilmaisia kerhoja ja myös ilmaista ruokaa jossakin kerhoissa. Joo. Eli on paljon sellaisia toimenpiteitä, joo, jotka tukee ja auttaa, kun saataisiin vielä se työllisyyspolitiikka sellaiseksi, että kaikki, jotka haluaa tehdä töitä, niin löytäisi sitä. Hyvä. Entäs Iina, haluatko lisätä jotakin? Olen 100% samaa mieltä. Minusta Suomi on maa, jossa valtio tukee maahanmuuttajia ja selkokielisiä uutisia ja kirjoja ja paljon kursseja. Ja mulla oli kokemus, kun valmistuin ammattikorkeakoulusta, en voi löytää töitä, ja TE-toimisto neuvoi joku yritys, nimi Työpolku, joka tosi paljon auttoi mua. Esimerkiksi he neuvoivat, miten oikein kirjoitetaan työhakemuksia ja miten voin käydä läpi työhaastattelua ja niin edelleen. Ja minusta tämä yritys auttoi mua löytää työpaikan. Joo. Joo, eli on erilaisia palveluita ja sulla on hyvät kokemukset myös ja Valentinalla myös. Joo, se on mukava kuulla ja niitä palveluja tosiaan on aika paljon, kun vaan sitten löytää sopivan itselle. No sitten tässä on yksi kysymys, vapaa-aika. Tarvitaanko kirjastoja enää, ilmaisia kirjoja, koska digitaalista materiaalia, digitaalisia kirjoja on tosi paljon. Ja sitten pitäisikö liikuntapaikat saada sun kaupungissa ilmaiseksi, jos sä olet alle 18-vuotias? Mitä mieltä olette? No, mä voin kertoa aluksi, että esimerkiksi kirjastosta. Minusta ei tarvitse, koska no, esimerkiksi mun kaupungissa on iso kirjasto, ja en huomannut isoja jonoja siellä. Siis jos ihminen haluaa lukea, pitää vain tulla. Ja en ymmärrä, miksi tarvitsee vielä kirjastoa. Olisiko se sellainen, missä voisi ehkä säästää? En ymmärtänyt kysymystä. Et voisiko kirjaston palveluissa säästää, jos ihmiset ei käytä niin paljon kirjaston palveluita? Ahaa. En tiedä. Siinä on kaksi puolta siinä kysymyksessä. Joo. Hyvä. Entäs Valentina, mitä sä ajattelet? No, minä olen eri mieltä. Mä ajattelen, mutta tarvitsee kirjastaja tukea, jos siellä on paljon koulutus ihmisille. Ja jos se on tarttu maksaa, sitten ei voi mennä. Ja se on ongelma yhteys. Vai ongelma kaikille. Joo, ja hyvä, kun kirjastossa, esimerkiksi Suomessa kirjastossa voi ottaa kirja vielä musiikki-instrumentti ja lehdet ja
erilaisia etinejä. Luulen, se on tukea ihmisille. Niin, ja sehän se idea varmasti on, että siksi kirjasto on, että siellä, sieltä voi ilmaiseksi lainata asioita. Mutta en ymmärrä, miksi tarvitaan enemmän? No sitten esimerkiksi minä haluaisin oppia kitaraa, mutta kun minä otan, jos minä ostin lapsille kitaraa, hän kaksi kertaa soittaa ja sitten ei halua. Jos hän lainaa kitaraa kirjastosta ja sitten minä näen, että se on ei tarvit, sitten ei tarvit, se on säästä rahaa. Perheen rahaa säästää. Ymmärrän, mutta voidaan vain lisätä musiikki-instrumentteja kirjastoon. Mm. Niin sä ajattelet, että ei tarvitse niin kun rakentaa enempää kirjastoja, että nykyiset palvelut riittää. Kyllä. Joo. Voidaan vain lisätä kirjoja ja instrumentteja. Joo. Mä ajattelen, että olette ihan no, molemmat samaa mieltä. Erilaisia tilanteessa, jos on. Joo. Eli kirjaston nykyiset palvelut on ihan ok ja ihan hyviä, mutta ei ehkä tarvitse lisää. Ne ei varmaan ole, on varmasti ihan totta, että ne ei varmaan hirveän paljon lisännyt, koska digitaalisia palveluita on aika paljon, mutta ei ehkä vielä oteta pois niitä. Ehkä ne voi olla, niitä tarvitaan vielä jonkun verran. Tämä on varmaan nyt viimeinen kysymys, koska meillä aika juoksee tosi nopeasti, mutta tämä on mun mielestä aika tärkeä kysymys. Joissakin kaupungeissa on maksuton joukkoliikenne. Pitäisikö, no te asutte Tampereella tai Lahdessa, niin pitäisikö Tampereella ja Lahdessa olla ilmaiset bussit? Tai voi olla muitakin ratikat. En tiedä ilmaisen bussin, en tiedä valitettavasti, mutta minä tiedän, että mun kortti, bussikortti on, ei ole kallis. Ei ole kallis, se on, siellä on alennus, koska minä olen nelikiläinen. Ja tiedän, että lapsille on, ei ole kallis bussikortti ja opiskelija myös. Joo. Ja se, minä ajattelen, mutta kunnassa ei tarvitse tehdä maksuton joukkoliikenne, koska nyt on tarvit paljon rahaa koronan takia eri tärkeä. Joo, kunta tarvii rahaa. Koska ihmiset voi itse tarvit rahaa ja voi odottaa vähän joukkoliikenne turhata rahaa. Ei ole liian kallis. Iina on miettiväisen näköinen. Mitä sä ajattelet? Kaupungin asukkaille se olisi tosi hyvä asia. Mutta se on isot tulot valtiolle. Ja tästä tämä rahat valtio antaa koululaisille tai päivähoitoon tai terveydenhoitoon. Siis minusta jos sinä haluat
käyttää bussi pitää maksaa. Joo, eli tai, sä olet... Tai kävelet. Joo, eli ette ole sitä mieltä, että se pitäisi olla ihan ilmasta, vaan että se on ihan, jos sä käytät, niin olet valmis maksamaan siitä vähäsen. No, eli se on sellainen hyvä, mistä kaupunki voi vähän kerätä rahaa, koska ihmiset liikkuu kuitenkin. Kyllä. Ja bensa on kallis. Miksi pitää maksut on? Joo, joo. Okei, hyvä. Täällä meillä on vielä lisää kysymyksiä. Nyt tänään ei kysytä näitä kaikkia, mutta... Jos haluat vielä katsoa lisää tietoja kuntavaaleista, niin tuolla vaalit.fi-sivuilla, niin siellä on eri kielillä, jos haluat lukea omalla kielellä. Täällä on esimerkiksi venäjäksi paljon tietoa ja kuka tahansa voi katsoa. Täältä löytyy monta kieltä tietoa vaaleista. Tulisiko nyt, kun mä hyppään tästä vielä tänne ihan ensimmäiselle sivulle, niin tulisiko joku kysymys, joka liittyy kuntavaaleihin? Tähän, tälle sivulle. Mulla ei ole kysymyksiä. Joo, toivottavasti tuli pari uutta sanaa teille. Ja nyt sitten vaan äänestämään. Mäkin menen vasta nyt sunnuntaina. En käynyt ennakkoäänestämässä. Mennään äänestämään ja oikein ihanaa aurinkoista kesäviikkoa. Kiitos. Kiitos. Moikka. Ja kiitos.